Jees, nyt taas ollaan livenä. Jostain syystä putosi ihan järjetön määrä frameja. Mulla on vähän netin kanssa ollut semmoista ongelmaa. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta se meinaa vähän heilua toi mun uppinopeus ja mä en käsitä, että miksi. Että miksi se tekee niin? Joo. Mutta ei kai se väliä. Ainakin nyt näyttää, että frameit on kaikki kasassa, niin lähdetään touhuamaan. Mulla oli ihan vähän vaarallisesti siinä laavalammikko odottamassa. Mulla oli ihan tosiaan kyllä ajatuskin, että mitä voitaisiin tehdä. Ensin mä haluan nämä tästä naittaan, niin saadaan... No niinpä tietysti. Saadaan lisää naudanlihaa sitten. Jos näytän tossa nopsasti, mitä mä oon puuhastellut tuolla. No, juoksis nyt. Mitä mä oon puuhastellut tuolla toisaalla sillä välin, kun tai niinku kameran ulkopuolella, mitä mä oon nauhoitellut. Eli mä oon tehnyt täällä tämmöstä. Mulla loppui tosiaan yhdessä jaksossa kirjat kesken. Ja. Halusin lisää kirjoja ja lisää enchantettävää sitten, niin mä tein tämmösen pienen tämmösen alueen tänne näin. Se mikä mun pitää vielä tehdä, niin on se, että mun täytyy saada lisää tätä villaa. Mä siis käytän villaa tossa blokkaamaan ton vesilätäkö, ettei sinne putoa itse, mutta ei putoa myös noi nää sokeriruokot, miten he sanotaan. Ja. Mulla ei ole lampaita ollenkaan täällä, se on se ongelma, mikä siinä on, kun mä oon käynyt hakemassa tuolta, muistaakseni tonne päin tuossa niityllä on lampaita ja mä oon sieltä käynyt hakemassa niitä aina kun on tarvinnut ja ne on loppunut kesken. Mutta tosiaan mulla oli semmoinen, että täytyy vähän putsata tuota inventaariota, niin mulla oli semmoinen suunnitelma, että me voitais aluksi lähteä käymään. Niin mä kokeilin lunta siihen kanssa laittaa, se ei toiminut. Taas toi mukaan, sitten meillä on toi normaali pikki. Tonkin mä jätän. Yritän sanoa sitä, että aluksi lähdetään käymään vähän mainaamassa. Pikkurundi, vaikka tunnin veto tai jotain. Ota vähän hiiltä, onko mulla hiiltä ollenkaan? Tolla varmaan pärjätään. Ja pärjätään hyvinkin jo. Noin. Itse asiassa tuli aivan liikaakin mukaan. Ei me tarvita noin paljon missään nimessä. Noin. Sä meet siihen. No, noin. Eikö mä tehnyt niitä? En näkö. Jees. Otetaan vähän lisää vielä. Noin, ja sitten oliko mulla noita Ender Pearlejä, otetaan vielä vähän mukaan. Noin, ja sitten mennään. Ja ruokaa vähän mukaan. Mulla on siihen. Niin lähdetään käymään mainaamassa ihan huvikseen. Mulla on oikeastaan, taitaa olla rauta tai joku tämmönen ehkä se, joka on niinku pahiten loppu. Itse asiassa mä voisin, tässä kun näyttää se, joo, mennään sinne mainaamaan. Eli tossa pari jaksoa sittenköhän se oli, niin sattuuko meillä olemaan hiekkaa mukana? Ei. Pari jaksoa sitten yksi video sitten, miten he sanotaan? Yksi video sitten kävin etsimässä siinä on tullut virhe. Kävin etsimässä meille semmoista
kunnon aavikkoa ja toinen oli kunnollinen tommonen, mistä saadaan sitä kleitä haettua, mitä klei se onkaan. Yksi juttu vielä pitää tehdä. Noin. Hyvä. Niin. Tässä on savea semmosia isoja alueita ja mä en löytänyt siinä videon aikana oikein mitään, oli kauhean huonosti löyty mitään. Ja mä sitten kävin kameran ulkopuolella etsimässä ja keskenäni etsimässä ja löysin ihan hyvän paikan. Se on tonne päin semmonen. Tähän tästä vielä olisi. Näistä ihan tarkkaan muista, mutta se ei se kaukana ole enää. Tässä oli muistaakseni, olikohan se tässä oli iso aukko tonne alaspäin, joo. Siellä oli aika lailla laavaa tuossa alla. Jossain vaiheessa pitää tehdä joku parempi tunneli, tän juoksutunneli tai sitten tommonen junarata tai ratatunneli. Mut katsotaan nyt, missä välissä ehtii. Mut joo, tänne on vähän matkaa, et siinä mielessä jotain. Mä ois pitänyt ottaa joku nopeutuspotio, niin nopeutusjuoma sitten, että saa vähän lisää tätä speedia, mutta enpä hoksannut. Tänne on tosiaan vähän juoksemista. Laitetaan noi tonne, kun niitä me ei tarvita mukana. Ja sitten mä haluaisin tehdä semmosen yhdessä Etho-videossa, Ethon-videossa, niin se teki ihan näppärän semmosen. Täällä joku huutelee, toivottavasti mä en kuole. Teki semmosen kuljetussysteemin, millä se sai kuljetettua helposti kamaa kauempaa toiseen portaalien läpi, niin semmoista mä mietin. Jees, eli täällä oli tämä näin. Mikäs tämän biomen nimi? Se oli Mesabiome, joo. Tuossa oli sattu olemaan kyläkin ihan vieressä. Mut joo, mä ajattelin, että mä etsitään täältä. Pitäisikö mun etsiä luolaa vai kaivautua tänne maan alle? Eikö tää ole sitä normaalia? Joo, ja sitten tarvitsen tätä väritettyä aika lailla paljon. Hyvä. Ja sitten löytyy eri väristä hiekkaakin, jos jossain välissä tarvitaan. Mutta mennään vaikka tosta alas, niin siellä kuuluu joku spiderin neuhkaavankin, että katsotaan, jos me löydetään se. No. Vähän Minecrafti pukaa. Noin. Missähän se meuhkaa, jossain täällä se on. Olisiko maanpinnalla? Mennään alaspäin, ei jaksa etsiä sitä. Mitähän siellä oli jaloissa, joku kolahti. Mitä potkin. Niin tosiaan sitä rupesin sanomaan siinä ennen kuin lähdettiin liikkeelle, että mistä oikeastaan muusta ei ole pulaa kuin raudasta. Timantteja nyt on ihan ok määrä, ei niitäkään nyt valtavasti ole, mutta ihan sille, että pärjää. 19 mulla niitä oli. Tietysti fiksu olisi ottanut ton koordinaatit ylös, pitäisiköhän mun napata ne tosta äkkiä. Tehdään se niin mä otan äkkiä tonne. Mihin mä ne otan? Notepadiin. Vähän koordinaatteja, että tietää mihin palata sitten, kun on homma hoidettu. Eli X on 4152 ja Y on, ei kun Z on 1047. 4152 1047, jes. Kun en varmastikaan tule takaisin samaa reittiä.
laavaa. Missä korkeudella me ollaan? 26. Mennään nyt vielä alemmin. Mistä suunnasta ei kuulu? Tuolta yläpuolelta. Onko se vaan tämmönen allas? Antaapa sen olla siellä sitten. Jatketaan vaan alaspäin. Mennään tonne. Aha, siitä löytyi luola. Mennään tänne. Eihän mulla oo normaali asetukset päällä. Jees, sitten se alkaa. Katsotaan minkälainen saaliin me saadaan. Olen joskus nähnyt niitä, kun ne ihmiset tekee niitä Abba-tyylisiä cavingeja, että katsotaan mikä se saldo sitten on. Sitten kun on saatu hoidettua homma kotiin, mutta en mä ainakaan nyt halua semmoista tehdä. Mut joo, tarkoitus on siis saada löytää mahdollisimman paljon rautaa, timantteja. Redstoneakin ei oo pahitteeksi. Vaihdetaan toi vähän parempaan blokkiin. Ja kaikki muukin aina kelpaa. Ja niin mä sain ton knockbackin tohon mun miekkaan. Se ei mikään kauhean hyvä oo toisaalta. Mä en sitä tykkää sinällään niinku taistelussa kamalasti, että pikkujuttu mä saadaan äkkiä tuota äänenvoimakkuutta. Jees. Niin, en knockbackista kauheasti tykkää. Se on varsinkin skeletoneja vastaan, niin se on aika rasittava. Ja toisaalta creepereitä vastaan, kun creeperi yleensä kahdella, jos on timumiekka, niin kahdella lyönnillä saa tapettua. Ja jos on kaksi lyöntiä, tai kun knockback miekassa, niin sitten se ei välttämättä, tai lentää monesti niin kauas, että se ei onnistukaan kahdella lyönnillä tappaa sitten. Sen takia mä en tosta knockbackista niin kauheasti tykkää. Ja oliko tuolla näinkö mä oikein? Näinhän mä. Vähän lapista. Ja niin olisi kuulunut creeperin tai jonkun ääni. Mutta ei se ollutkaan, se oli vaan... Olisiko ollut sitten toi laava tai jotain? Toinen juttu, mitä mä en kauheasti tykkää tehdä, on just toi. Että no täällä tietysti sillä ei väliä, kun en ole lähelläkään kotia, niin ton obsidianin muuttaminen, no miksikä tahansa, niin se ei ole oikein semmonen mun juttu. Et mieluummin mä... Mistä sä tulit oikein? Tuliko sä täältä? Täältä, ei kai. No, ei se väliä. Niin tuossa kodin lähellä, niin se jotenkin muuttaa sen niinku luonnollisen... Miten he sanois? Luonnollisen Minecraft-maailman semmoiseksi epäluonnolliseksi, niin mä en sitä kauheasti tykkää tehdä siellä. Täällä se on ihan ok tietysti. Noin. Ihan hyvin löytyy rautaa, just sitä minkä perässä ollaan. Skeletoni jossain pyörii. Sitten spawnereita mä en ole löytänyt, tai noita. Mikä sen nimi on? Missä ne spawnerit on? Sillä on joku nimikin. Ton takia mä en tykkää siitä knockbackista. Mikä sen nimi, mihin ne spawnerit spavnaa? Se on se... Ja
sitten siellä on niitä arkkuja, joissa on yleensä jotain romua tai aina jotain romua. Mikä sen nimi on? No, ei se väliä. Tiedätte kyllä mitä mä tarkoitan. Niitä en ole vielä löytänyt yhtään tässä maailmassa. Yksi juttu, mikä mä mietin, että voisi vaikuttaa siihen, on se, että mulla on vähän tapana aina mainata näissä pohjakerroksissa, ja mun mielestä ne spavnaa aina niin kuin spavnaa tiettyihin niin kuin, tietyllä korkeudella, että kun mä pyörin täällä, nyt mä oon 3.1, mä oon aika korkealla. Yleensä täällä näin, mun mielestä ne on vähän korkeammalla se spavnaa. Se saattaa olla, että mä oon väärässä, mutta harvoin mä oon väärässä. Mites se Paavo Väyrynen sanoi? Luulin erehtyneeni, mutta olin väärässä tai jotain tämmöstä. Oikein viimeisen päälle poliitikko. Jees. Sori, taas joutui säätää vähän se. Niin sitten mä sain sen Thornsi, joka on se mun mielestä sekään ei ole mikään kauhean häävi. No. Thornsissa ei mitään muuta vikaa muuta kuin se, että se silloin kun viholliset ottaa vahinkoa siitä, eli mulla on tuossa rintapanssarissa se. Eli kun viholliset ottaa vahinkoa Thornsista, niin mä otan vahinkoa niistä, niin se taisi mennä. Jees, tehdään vähän lisää noita soihtuja. Jossain pyörii Endermani. Tuolla mä oon käynyt. Ja sittenhän fiksumpaa tietysti jos merkkailla, että vaikka oikealle reunalle, että missä on käynyt, mutta näin on niin kauhean fiksu ihminen. Siis tarkoittaa sitä, että jos sä merkkaat oikeaan reunaan, että täällä on käynyt, niin sä voit palata takaisinpäin samaa reittiä, kunhan vaan pidät ne soihdut sitten vasemmalla. Eli jos mä tää olisi laittanut tänne, kun mä menen tänne päin, niin oikealle näin, ne rakkaasti. Sitten jos mä haluan löytää takaisin, niin mä seuraan näin. Ne on vasemmalla puolella, vasemmalla puolella, vasemmalla puolella. Niin sitten mä löydän takaisin, mistä mä lähinkään. Tai ehkä. Tai olen vähemmän eksyksissä, sanotaan nyt vaikka niin. Sitten vitherimetsästykseen pitäisi lähteä kanssa jossain vaiheessa. Se olisi oikeastaan semmonen vähän ehkä kiireellisempikin homma, mitä esimerkiksi tämä. Tuolla ei vaan kauhean hyviä alueita on mun mielestä tehdä mitä vitheri ansaakaan, että mut täytyy katsella jossain vaiheessa, varmaan semmoistakin viritellään. Ja sitten, joo, mä tossa mun FTP-maailmassa löysin niin loistopaikan vitheri ansalle. Just siellä, missä sitä ei tarvitse, niin siellä, mutta minkäs sille teet? Kun ei tarvii, niin ei tarvii. Spiderikin täällä. Chillailemassa. No lepakot sais pudottaa vaikka XP:tä, jos niihin joutuu, tai yleensä tuleekin tuhlattua yksi miekan isku, niin ne sais kyllä tiputtaa jotain siitä hyvästä. Onkohan täällä mitään? Jatkuuko se tonne eteemmässä? Jatkuuhan se. Pitäisikö me mennä yli? Underseedit vaikka sitten blokeiksi. Ensimmäiset redstonet löytyi nytten. Vielä ei ole timantteja löytynyt. Noin. Olikos mulla tässä ei tainnut olla joo, ei ollut protection, unbreakingia ollenkaan tuossa mun silk touchissa, että senkin voisi kyllä laittaa siihen.
sitten kunhan saa niitä kirjoja taas lisää ja käydään Endermanin farmia vähän rääkkäämässä. Täältä löytyy rautaa sen laavan alta. Ihan hyvästi tulee, missäs me mennään. 2,5 stäkkiä rautaa. Kelpaa. Pitäisköhän meidän jossain vaiheessa tehdä rautafarmikin siis? Tai Iron Golem farmihan se on. Sekin voisi olla ihan varteutettava projekti. Iso, mutta varteutettava ja hyödyllinenhän se aina on. Rautaa kuitenkin tarvii, varsinkin sitten kun aletaan tekemään jotain isompia projekteja, joissa tarvitaan hoppereita ja niin päin pois. Niin. Hoppereihin mä nytkin tuhlasin kaiken rautani, mitä mulla oli. Ja sen takia täällä nyt ollaan. Otas nyt sekin mukaan. Se menee sinne umpikujaan. Ja yksi mitä voisi kokeilla jossain vaiheessa olisi se nopeusmainaaminen. Eli laittaa piikkonia. Ja sitten toi Efficiency 5 hakku, niin sä pystyt instamainaamaan kaiken. Ja sillä lailla pystyy mainaamaan niin pirullisen nopeasti. Mut joo, ehkä jossain vaiheessa sitä varten pitää saada niitä vithereitä lahdattua ja se nyt ei aina... Tai lahtaaminen on sinällään helppoa, ei siinä, mutta ne tiputtaa niin harvoin ne kallot, että mikähän se oli se määrä? Mä jostain sen... Se oli jossain se määrä, se taisi olla Pandan videossa jossain, se sanoi ne, miten ne meni ne prosenttimäärät, että mikä se todennäköisyys on, että se pudottaa se vitheri sen päänsä. Aha, tää osuus tuli koluttua. Pitäisikö meidän palata tonne ja käydä kattois? Eikö me täältä tultu? Varoituksen sanana sitten niin olen kyllä mestari eksymään ja harhailemaan. Tuolta mä yritin mennä. Jotenkin ei kiinnitä huomiota siihen, että missä kulkee. Mä en ikinä löydä takaisin ja kaikki on aina hukassa. Mikäs meidän saalis on? 27 kultaa. Vajaa 3 stäkkiä rautaa ja vähän lapista. Pitäisikö me käydä katsoa, jos täältä löytyisi jotain. Kuuluu toi laavan ääni tänne, mä käyn katsoa, että onko se, siinähän se. Minkälainen paikka tämä? Se oli tämmönen luola. Näköjään. Missä korkeudella me ollaan? 27. Aha, tää oli tää. Okei. Hei, tehdään niin. Ei tehdä samaa koko aikaa, vaan lähdetään jatkaa jotain muuta, niin tämähän olikin ihan ok juttu. Onpas tylsä kävellä. Joo, hyvä. Mä otan tosta vähän vesihuikkaan. Tehtiin ihan ok kierros. Käydään katsoa vielä tässä, kun ollaan, että kuinka laaja tää alue on. Mä en tainnut viimeksi käydä ollenkaan katsomassa, mutta portaali vaan pystytin ja... Sen jälkeen lähdin takaisinpäin. Joo, täällähän on meille hyväisesti save mainattavaksi. Kyllä tällä pärjätään.
Ei oo Kim. Jos mä oikein ymmärsin. Ei sun kannata Kimiä lähteä katsomaan, on paljon parempaa viihdettä täällä. Tai mistä mä tiedän, minkälaista viihdettä Kimillä on sitten. Että... Onko Kim? Ei. Jees, mutta ei siinä, juostaan tonne takaisin ja katsellaan vähän seuraavaa hommaa. Nyt on kuitenkin taas rautavarastot valmiina. Joo, niin on 5 katsojaa. Toista kertaa kun mä striimaan. Ekalla kerralla striimasin Sky Factorya vähän matkaa. Ja sen jälkeen en olekaan vähän aikaan striimannutkaan, siitä on tosiaan tovi mennyt. Kun viimeksi kokeillut tätä, nyt tuli vaan semmonen hyvä päivä tähän näin, että rouva lähti käymään ystäviensä kanssa teatterissa ja niin koko ilta-aikaa hommailla ihan sitä mitä haluaa. Tämä on se mitä mä hommaan sitten, silloin kun on omaa aikaa. Mut joo, niin, sen mä voisin näyttää. Niin, siitä mun piti mainita, eli mä en muista, että onko mä jossain varmaan alkuvaiheessa saattanut puhua niistä suunnitelmista ja semmoisista, mitä kaikkea pitäisi tehdä tai haluan tehdä, ja yksi niistä on semmoinen metrosysteemi, jonkin sorttinen. Eli ajatus olisi niin, että yksittäiset paikat, niin kuin esimerkiksi nyt siellä baseissa, jos ajattelee, niin se, missä se koti on, sitten se potionipaikka, siis se ei potioni vaan, mikä sen nimi? Se taikajuoma paikka, niin sinne menisi 1 ja sitten sinne kyläläisen tradehouse-paikalle menisi 1 ja mitä kaikkea muuta nyt rakentaakaan. Niin kaikkiin pääsisi sitten metrolla niin kuin maan alla. Se voisi olla ihan jees. Jos me täällä on, siellä oli ihan jees. Tämmönen hauska projekti ja siihen saisi vähän tehdä redstonea, mistä mä tykkään tosi paljon ja niin se voisi olla semmonen yksi. Eiks mulla on tuolla vähän se. Semmonen yksi hanke, minkä voisi tehdä. Eiks mulla on? Ei ole. Jossain välissä. Toi ja sitten noi loput on. 5 ei varmaan riitä. Joo, on survivalia ja en ole ikinä Skywarsia pelannut. Että mun ehkä varmaan täytyisi käydä vähän harjoittelemassa sitä, että siitä jotain tuliskin. En mä nyt taida käydä. Itse asiassa rulettajalle voisin näyttääkin noi talteen toi ja muistan sut rulettaja sieltä aiemmista videoista, missä mä kyselin nyt kiinnostusta semmoseen tommoseen se Creative-serveri, jossa saisi säätää no kato, Redstonea elämänsä kyllyydestä, niin tässä näytän. Vähän vielä pitää säätää sitä lisää, mutta kyllähän täällä pystyssä on. Jokaisella olisi oma tämmönen, tää 50x50 tää pläntti, ja sä pystyt aina yhden tämmösen ottamaan itelles kerralla. Pystyt virittelemään siinä, pystyt kutsua kaverin siihen.
kaverin siihen, se oli joku add-köhän se oli komento. Ja sitten jo kaverin nimi, niin se näyttää sitten, tai se kaveri pystyy sitten jeesaamaan suomaan tuossa Redstoneen tekemisessä ja niin päin pois. Mutta tosiaan vähän aikaa vielä pitää säätää noita asetuksia, niin sitten luultavasti teen videon siitä ja julkaisen sen. Niin. Mut jees, se siitä, palataan takaisin tonne pelin tiimoille. Mut jees, eli se mun ajatus siihen metroon, mistä mä puhuin, niin tosiaan tuonne menisi 1 ja tonne ehkä 1, toi aika lähellä toisaalta. Sitten sinne mun uuteen kotiin menisi 1, mikä on tuolla. Tonne 1 ja sitten ehkä tuolla on se toi Sugarcane Farmi, niin sinne voisi mennä 1. Semmosta vähän viritellä. Tämähän kasvaa täällä ihan kivasti. Mut joo, katsotaan vaikka tämän jakson lopu, tai kun mä lopettelen, niin jos kävis vähän enchanttäämässä kirjoja sitten, ja katsotaan mitä sieltä tulee. Tuossa striimin alussa puhuinkin vähän siitä, että meinaa jostain syystä toi netin uploadi nopeus vähän tökkiä vastaan, se putoo vähän noita frameja. Toivottavasti se nyt ei haittaa, niitä on 5% pudonnut, että ei nyt ihan älytön oo, mutta mä en tiedä, miten mä saisin sen paremmaksi, vaan ei tähän nyt niinku ei tähän haluta toimia. Taisin täälläkin vähän jotain tehdä, jos mä näyttäisin. Ainakin mä tasoitin nämä maat ja aloin näytä täyttämään. Muistaakseni Nethervartilla, joo, sitä mukaan kun mä sitä saan aina. Siellä se kärry meni. Mä ajattelin, että oliko se hävinnyt ja hävinnyt toi kärry. Mulla vissiin nää alkaa olla aika täynnä vesipulloja. Se oli kerran nimittäin pysähtynyt tänne toi kärry. Ei mulla ole täällä vesipullojakaan esiin. niin se oli pysähtynyt ja varmaan se jotenkin tossa kun ton lataa ton serverin, niin se sitten muuttaa sitä ja silleen. Mutta mä mietin itse asiassa paria projekteja, mitä mä ajattelin. Toinen voisi olla se metro, mitä voisi rakentaa. Mitäs muuta me tehtäis? Tuonne voisi rakentaa sen kuoren. Se nyt ei ehkä semmoista niin kauhean mielenkiintoista hommaa oo. Niin sanoinko mä siitä, että mä kävin mainaamassa täällä ympäristössä ja sytytin tai valotin noita luolia tai lisäsin niihin valoja. Ja nopeutui huomattavasti toi mun mikä ton nimi on? Mobiansa. Mutta tänne tosiaan vois kyllä tehdä sen, tää on varmaan täynnä. Joo. Eli loput mitä tulee, niin ne painelee sitten. Mulla on täällä tämmönen kuolon ansa niille. Niin ne menee sinne sitten. Jossain vaiheessa näitäkin pitäisi alkaa kokeilla. Aha, siinä oli ihan ok. 31 ei ollutkaan. Onko 17 se minimi, mitä voi niitä olla tänne pienelle pitää laittaa vielä toi. 17 on se pienin määrä tuohon paperitreidiin, mikä on mahdollista. Mutta tämän ympäröinti olisi yksi homma. Ei kauhean mielenkiintoista hommaa kuitenkaan. Itse asiassa me pitäisikö hypätä sinne kreatiiven puolelle ja jos vähän viriteltäisiin sitä metrohommaa, että miten se tulisi toimimaan. Tehäs niin. Mä oon vähän yrittänyt miettiä siihen, että miten sen tekisi sen. Eli tää oli se mun plotti. Miten sen tekisi sen. Miten se vaihdetaan, miten mä pääsen niinku toiseen suuntaan ja miten mä pääsen toiseen suuntaan. Otetaan vähän tarvikkeita.
Kun esimerkiksi jos ajatellaan, että täällä olisi 1 piste, mä tarvitsen jonkun blogin vielä, otetaan joku vähän parempi. Vaikka toi. Toi on hyvä. Eli jos mulla on näin ja... Ja sitten mä haluan, että menisi tonne yksi ja... Esimerkiksi näin. Ja. Päälle toi. Ja tänne kanssa. Eli jos mä täältä tuun ja mä haluan mennä tonne, niin miten se onnistuu? Se ehkä nyt se juttu tässä. Miten mä pääsen vauhissa vaihtamaan, että se menee tonne? Yksi mahdollisuus on tää. Onnistuunkohan mä tässä? En. Mutta se on niin, pitää niin täsmälleen saada osumaan. No. Joo, ei ehdi niinku osua siihen. Nyt ehdi. Niin ei kauhean hyvä. Yksi voisi olla, että he siirrettäisiin lähemmät tänne. Tein vähän lisää tilaa. Tässä pikkasen otin turhan ahtaalle tän touhun. Ja sitten mä voisin katsoa, jos mä saisin noita vähän pienemmälle. Mikähän se on? Onko se ambientti? Ei. Musiikki. Ei, olisiko se blokki? Katsotaas. On se nyt vähän hiljaisempi. On se vieläkin vähän turha äänen keskellä. Mut joo, antapa olla. Eli toi tohon ja uusi yrity. Niin kato, jos mä laittaisin sen tähän vaikka blogin kylkeen. Aha. Ei noin. Tällä tavalla mä saisin sen käännettyä. Ai niin, mutta sehän pitäisi olla nappi eikä vipu. Joo, ei. Tuleeko hyviä ideoita? Yksi mahdollisuus voi olla, että lähettää etukäteen. Lähettää ennen itteeni joku toinen minekartti, jossa olisi sitten joku esine sen mukaan, mihin sä haluat mennä. Mutta kun mä haluaisin, että se olisi semmonen yksinkertainen. Se menee liian hankalaksi, jos sun pitää ensin lähettää yksi minekartti ja sitten hypätä perään. Mikä on Roihu Network? Mikä siinä on ideana? Yksi vaihtoehto tietysti voisi olla niiden pisteiden ympäri, mihin mä haluan sen nyt tehdä ympyrä. Iso ympyrä, jolla olisi niinku semmoinen kehärata, miksi tämä sanotaan semmoinen ympyrärata. Mutta ei. Koska silloin, jos mä haluan lisätä siihen jotain, niin se menee hankalaksi. Yksi vaihtoehto voisi olla, että olisi keskeinen kohta, josta lähtisi eri ratoja. Olisi semmoinen niin kuin keskusasema. Se on
rataintensiivinen vaan, että siihen menee paljon kamaa. Mutta joku tämmönen näin, ja sitten kukin näistä menee aina niin kuin omaan päätepisteeseensä. Tämä olisi yksinkertainen. Täytyy miettiä rulettoja sitä. Katsotaan, kunhan mä saan ton pystyyn, niin katsotaan, että mitä se tapahtuu, että innostuuko kuka siellä säätämään, niin mietitään sitten. Mut joo, niin sitten se, että tää vie paljon rataa. Tämmönen veisi vaan yhden radan. Plus aina risteyskohdasta sitten eteenpäin. Mutta tää olisi kaikkein kyllä yksinkertaisen. Ja siitä varmaan saisi ihan tyylikkään näköisen, kun olisi semmonen... miten sen sanoisi? Semmonen laituri tehtäis, katos. Kokeillaan vähän viritellä. Eli olisi niin kuin... Olisi esimerkiksi blokit näin. Joku muu blokki tietysti kuin vihreä. Näin. Ja sitten olisi maan taso tässä. Ja täällä kulkisi se rata. Mites me päästään me pois täältä näin? Tiputaan radalle, eli ei päästä hyppäämään. Ei näin. Ei näin. Sitten se voisi olla vaikka vaan sit ihan yksinkertaisesti näin. Vähän niin kuin laituri, juna-aseman laituri. Jos hiffaatte mitä mä haen tässä nyt. Ja sitten seuraava rata olisi tässä. Eli me voitaisiin laittaa joku kylttikin aina siihen, että tästä päästään sinne ja tästä tänne, ja sitten se vaan menisi yksinkertaisesti tälleen. Joo, ehkä mä tykkään tästä ideasta kaikkein eniten. Se olisi niinku keskusasema. Keskusasema ja sitten siitä pääsisi sitten vähän niinku kaikkialle. Se keskusasema tietysti voisi olla jossain täällä. Kaiken keskellä luonnollisesti, tahi sitten jossain tällä puolella. Haa. No jostain syystä jemestä vieläkin näitä kavereita täällä. Mä en tiedä miksi. Silloin alun perin niitä halusin säästellä, että mä saan tehtyä niistä ton. Ja nyt jostain syystä mä en vaan niinku päästä niitä pois. Niitä on muutamia. Muistaakseni täällä on yksi. Joo, ja täällä on yksi. Olikohan täällä yksi? Joo, on täällä ulkona vaan kellimässä. Aha, kylläpä alkoi nykimään. Sitten täällä oli yksi. Itse asiassa täällä on kaksikin. 3. Hei, siellähän on sänky. Otetaan se talteen. Mä oon näköjään tullut katon kautta sisälle joskus. Aha. Sori. Ja sitten täällä oli tää mun lumitehdas. Kokeilin lunta tosiaan käyttää tossa. Tuolla noin. Jos et ole nähnyt lumitehasta, niin se tehdään näin vaan. Yksinkertaisesti. Toi seisoskelee toi lumiukko tuolla noitten pylväitten sisällä. Ja. Sitten sä voit kaivaa lunta ikuisuuksiin asti. Jos johonkin niin lunta tarvii, harvoinhan sitä tarvitsee. Sitten muistaakseni täällä oli yksi vielä. Ei. Eikö mä täältä siirsin itse asiassa joo silloin kun rupesin tekemään. Tätä kylää. Mut joo, yksi juttu mitä voitaisiin tehdä, niin on... Meinasin sanoa, että rakentaa tätä, mutta ei mulla ollut materiaalia. Tää on se mun koti, mitä en tiedä, ootteko te yhdessä jaksossa tätä rakenneltiin. Pitäis vaan katto laittaa pään päälle. Mä vähän sitä on alkanut tekemään.
joka puolelle. Pitäis vaan jatkaa siitä. Mutta ei ehkä nyt. Mitäs me tehtäis? Jostain varastin sängyn, sen mä muistan, ja varmaan pitäisi palauttaa sinne. Palauttaa se sinne. On tosiaan 19 timanttia, sitten on noin. Pitäisikö me lähteä katsoa, jos me löydettäis muutama tommonen... Saataisko me hengiltä muutama tommonen vitheri, jos niistä sais sitten spawnattua sen ison pahan vitherin. Käydään kattoo. Kumpikas suunta sovis? Olikohan se tää suunta? Oi kun nyki. Mikä mun konetta vaivaa? Mikä mun konetta vaivaa? Ei mikään. Hauska, kun mä painan hyppynappia, niin se ei hyppää. Se nykäsee. Miksi se näin tekee? Kauhea laki. Kokeillaan. Tehdä näin, jos se auttaisi. Ei auta mitään. Mitä ihmettä? Se hörppää kokonaan mun seeput. Eikö mullahan jäi tänne... Eikö otas nyt? Not responding, sanoo Minecraft. Kippaskohan se nyt? Ei, no nyt se palasi takaisin. Jostain syystä vie ihan törkeinä. Törkeinä seepua tää. Ihan älyttömästi. Jaha. Kyllä, kyllä. Mä taian kaataa sen. Sori, nyt käy vähän aikaa alhaalla. Mun täytyy nostaa se uudestaan ylös. Katkeeko toi striimi? Kyllähän varmaan katkee. Vai meneekö se vaan mustaksi? Ihan hämärä kyllä. Jos sammuttelee, mulla on tuossa joku ohjelma auki. Mä sammutan ne pois tuolta alta, että ei niitten pitäisi kyllä aiheuttaa tommosta lakia. Erikoista. Katsotaan mitä tapahtui nyt, kun saatiin uudestaan pystyyn sen. Paljon parempi tää ainakin on. Mitäköhän siinä tapahtuu? Ei tonne, kun takaisin. Lähdin takaisin juoksemaan. Niin, että mitäköhän siinä tapahtui. Aika hämärä oli kyllä. Hei. Saatiin achievementti. Jee. Jee. Aha. Niin, jos ette muista, niin mulla on täällä täällä toi mun Blaze Farmi. Se on tässä. Se pitäisi kyllä toimia ja kaikkea ihan ok.
Ei oo yhtään. On siellä yksi. Instant damage potioni. Mut no niinpä tietysti. Onneksi ei tuhonnut mitään tärkeää. Enkä osunut miekalla yhteenkään noista noin. Sekin on ihan hyvä juttu. Katsotaan mistä me päästäis kiipeä tonne ylös kaikkein parhaiten. Tosta vissi. Mitäköhän tuolla on? Siitähän me päästiin. Joo, kun mä muistelen, että täällä ei mitään semmoista isoa aukeeta paikkaa oikein oo. Tää on ehkä niinku paras, jos meinais farmia joskus tehdä. Ja mä unohdin ottaa mun jouskarinkin mukaan. Se on tuolla mun... Joo, käydäs hakemassa, se on tuolla... Sais noin blazeit vaan tapettua helpommin. Niin tässä olisi ehkä se paras paikka sille. Tässä kohtaa. Tässä oli kohtalaisen paljon laavaa. Ja. Edes ihan niin älyttömästi peitettävää peitettävää aluetta. Mut joo, kyllä mun täytyy hakea se. Hakemassa se toi jouskari ja nuolet. Ei tästä tuu muuten mitään, jos mä tonne jään pyörimään noitten kanssa. Niin tossa ehkä se paras ton paikka. Maahan tietysti muitakin varmaan löytys. Muitakin noita. Mikäs siellä on? Pupu. Muitakin noita Nether Fortresseja, niin sinällään se voisi toimiakin, jos jostain muualta löytäisi sitten paremman. Jouskari. Oli mulla täällä nuolia. Mä pitänyt hakea sieltä sittenkin. Otetaan nyt noin pois sitten. Joo, mut minkäs sille teet? Ei aina niinku... No joo. Voihan sitä aina löytää sen optimipaikan heti ensimmäisellä kerralla, mutta... Mä en kyllä oo löytänyt ikinä. Mennään nyt tätä toista reittiä takaisin, niin ei tarvitse kiertää. Näköjään jonkun matkaa kiertää toi mun. Ootas nyt, lähdinkö mä oikeaan paikkaan etäs? En. Väärä suunta. Jonkun matkaa kiertää toi mun tunneli tuolta. Että. Jees. On 53 minuuttia liveenä. Mä nyt rupesin katsomaan sitä, että mitä se kello menee ja se aikaan nyt on menty. Sitten jouskari ja netheri aina on semmonen hyvä yhdistelmä, kun osut tommoseen possuun, niin henki pois. Mut joo, täytyy käydä jossain vaiheessa kokeilemassa. Kokeilemassa Skywarsia, niin kyllähän sitäkin vois pelailla. Mä en oo ikinä vaan semmoista pelannut. Kyllä mä oon nähnyt, että mikä se on idea on. Mutta en oo ite ikinä pelannut. Enkä taas toisaalta tiedä, kuinka hyvä mä siinä olisin sitten. Että en kauhean hyvä tuossa PvP:ssä ole, enkä siitä niin erityisemmin sen takia sitten tykkääkään. Niin. Mutta ainahan sitä oppii, kun pelaa. Loppuuko tää niinku seinään? Taisi loppua, joo. Se toivoisi olla ehkä parempikin paikka, oiskohan se. Sille farmille. Mun mielestä tähän pystyy spavnaamaan, tää on semmonen alue. Toi risteys oli... Se oli paras muistaakseni on semmonen, jossa on kaksi niinku risteystä aika lähekkäin.
Mutta en mä tiedä, löydetäänkö me semmoista täältä. Kovin helpolla. Jos tää jatku tänne päin, niin vähän. Katsomaan mitä täällä on. Mä oon näköjään täälläkin kyllä käynyt, kun täällä on soihtuja. Olikohan se täällä alla sitten se mun farmi? Se Blaze Farmi sitten. Joo, kyllä mä täällä oon juossut. Otetaan nää pois, niin jos ne... Mä muistan, että estikö nää noiden spavnaamisen nää soihdut. Oliko ne valoherkkiä tai miten se sanotaan? Tää voisi olla siinä mielessä parempikin paikka. Jos tähän rakentaa semmosen ison lätkän vaan. Katsotaan mitä täällä on. Ei mitään. Sitten se jatkuu tän. Joo, mutta siellä on umpikujaa. No, en mä tiedä. Tää ja tai toi toinen oikeastaan on aika samanlaisia. Jos ne vaan spawnaa tähän. Muistaakseni tämmöiset käytävät. Tai niinku tämmöiset sillat on niitä nimenomaan niitä paikkoja, mihin ne spawnaa, mutta... Täällä on niin kauheasti niitä paikkoja, mihin noin muut mobit pystyy spawnaamaan, niin se vähentää niiden niinku määrää. Katsotaan mitä täällä oli. Ei täälläkään ole mitään. Siinä on umpikuja. Tossa on se mun Blaze Farmin pohja. Täältä löytyy jotakin. Joo, ei tässä nyt kauhean paljon muita paikkoja ole kuin noin 2. Mitä me äsken katsottiin. Ja täällä on varmaan toinen Blaze Spawneri, joo. Katsotaan vielä tänne. Päättyykö tää umpikujaan? Tää tie se saattoi olla. Joo. Ei nyt kauhean hyvältä näytä. Pitääköhän sitten vaan tehdä Täällä on pari skeletonia spawnannut. Mutta noudattiko ne samoja sääntöjä Netherissä kun ne Witherit? Wither-skeletonit siis. Oliko niillä samat säännöt? Kai se oli niin, että jos skeleton spawnaa, niin Witherikin spawnaa. Vai muistaako mä väärin? Voi olla sekin totta kyllä. Ja sitten mun täytyy kyllä varmistaa, että vaikuttiko nämä soihdut niiden spawnaukseen. No vaatii, kun täällä ei ole ketään. Yhtään Witheria ei ole spawnannut. Paitsi tuolla jossain. Et se nyt viittaisi siihen, että se olisi täällä käytävällä kyllä se. Tai että voisivat spawnata käytävälle. Toikin pitäisi blokata jotenkin. Katsotaan saanko me toi jotenkin fiksusti blokattua. Että se ei valaise niin paljon ja sitten että se ei... Noin. Ei leviä niin isolle alueelle tossa. Mutta ei täällä kyllä perhana ketään näy. Tuolla on yksi.
On spavnaunut tonne käytävään. Kato, kun mä luulin, että niiden pitää olla aukeassa paikassa. Eikä käytävässä. No, mä luulin väärin. Mut jees, hei, mä luulen, että tää alkaa olla tässä. Tää oli vähän tämmönen kokeiluluontoinen. Täällä on niitä kanssa. Onko siellä lisää? Oh. Kaksi. Toinen oli varmaan pudonnut jostain kauempaa, kun se kuoli yhdestä nuolesta. Jees, mutta joo, niin kuin sanoin, niin mä luulen, että tätä alkaa olla paketissa tunnin verran. Pidettiin hauskaa ja kyllä ne tänne spavnaa tänne aukeelle. Kyllä, eli kyllä se vaikutti sitten ne. Vaikutti se ne soihdot. Se on hyvä tietää. No niin kuin tulevaisuuden varalla. Ja sitten pitää päästä kyllä eroon tästä miekasta. Au. Jees. Mut hyvä, kiitos kun olit mukana ja nähdään taas seuraavalla kerralla.